usein sä oot ajanut tämmöstä isompaa autoa? Viimeksi Intissä. Siitä on 3 vuotta. okei. Koska sä oot viimeksi ajanut oikeanpuoleista autoa. Enpä oo ajanut. Eli sä ajat ensimmäistä kertaa oikeanpuolista autoa ja ensimmäistä kertaa 3 vuoteen iso autoa. Ja mulla on Pietarin keskustassa. Joo. Moro. Justiinsa lähettiin Pietarista kohti Moskovaa. Vasemmalla näemme ydinvoimalan ja Moskovaa kohti. Missä mennään? Keskellä ei mitään. Ei mitään kärryä. Ruuhkassa istutaan täällä näin. Matkalla Moskovaan. 40 minuutin odotuksen syy löytyi. Se tulee tossa kohta. Siihen oli syy siihen 30. Jos on niin siihen on syy. Yes a nerd! Otas se videolle vielä, että minkä oppitunnin Ois kolaa juuri. Tää on kuvannut 27 minuuttia. Äsken opittiin, että silloin kun lukee 30, niin se on vittu 30. Onni, että on vielä renko autolla. Ei tarvii yhtään verran. Eikö syy? Siinä taisi olla aikamoinen hidaste. Et tiedä oliko hidasta. Jäätävä pamaus. 120 on lämmin vaan. No niin. Sitten pysäytti poliisit. Me ollaan Pietarin Moskovan puolivälissä suurin piirtein matkalla. Juho nyt meni poliisien mukaan tonne viereen. Mutta todennäköisesti meillä oli vähän ylinopeutta. Ja Juho taisi ajaa kaistalla, millä ei saisi ajaa. Siitä on nyt varmaan jo puoli tuntia, jos syke ei ole vieläkään tasaantunut. Niin kun miettii, että miten mä voin olla noin tyhmä. Tässä on niin isoja asioita, niin kuin, mitä niin kuin tällä ajetaan takaa. Ja mä pyysin tosi paljon anteeksi poliisilta ja poliisi ei vaan yksinkertaisesti täyttänyt papereita. Se vaan sanoi, että se on hyvä, että lähdette Nepaliin, tai siis silleen, että oli kiinnostunut reissusta ja sanoi vaan, että menkää nyt ja ottakaa tästä opikseen. Eikä tahtonut lahjoksia, että se ei ole mitään lahjottua eikä mitään semmoista. Jos toisen kerran joudun omasta syystäni poliisin puhuttelun tämän reissun aikana, niin on kyllä niin vihainen itselleni. No, eteenpäin päästiin lähtemään, joten mennään eteenpäin ja otetaan opiksi ja sillä siisti. 3 tunnissa 106 kilometriä. Päivän lounas. Tää se on niin hullu. Moskovaa!
Tää on aika kiva hotelli. Tää vaikuttaa kivalta ja oli halpa. Katsotaan sisällä, että voidaanko oikeesti tätä suositella. Tää oli aika kaukana. Ja me saatiin vaan halvalla 2 hengen huone. Ja meitähän on taas 3. Riko meni jo edeltä. Sen passia ei rekisteröity Respaan. Se meni edeltä avaimen kanssa ja näytti ihan normaalta asiakkaalta. Ja nyt me mennään niin kuin jälkikäteen ja yritetään löytää 402. Tänään ajettiin Pietarista Moskovaa 700 kilsaa ja 14 tuntia meni ruuhkiin. Nyt on ihan rikki, eli unta palloa. Tervetuloa viereen.